Odotan ne vähän. Tää on kyllä hauskaa, että me tehdään tää niin joka vuosi nyt. Että jouluksi leivotaan näin. Ota vähän lihaa. Vähän enempi jauhoja. Miten monta siellä Luukas oli, eikö koulussa oli suomalaisia? Me oltiin 1, 2, 3 ainakin. Joo, mutta mä en, se poika, mikä ymmärsi meitä. Niin, se mä just ajattelin tää. Jonas. Jaa. Sillä oli niinku ruotsalaisen nimi, mutta se ymmärti. Sanotaanko ymmärti? Joo. Ymmärtää. Se ymmärtää suomen kieltä. Joo. Ja me ei tiennyt sitä. Me istutaan pussissa ja puhutaan näitä salauksia taas. Joo, niin kuin me mentiin kotiin. Niin. Se ymmärsi. Joo, se on istunut kuunnellut meitä, kun me puhutaan. Sulla on varmaan ollut kivaa sitten. Joo. Jag tror att de tyckte att vi var lite knasiga. Ja. Med de här. Ja. Sinun hevonen niin katsoo ylöspäin ja mun katsoo alaspäin. Joo. Ei me enää niin puhu paljon suomea. Ei yhtään. Eikä toisen kanssa. Ei. Kotona niin mä puhun aina suomea kotona. Joo, mutta mä en puhunut niin paljon. Mä en muista, mutta äiti puhuu aina suomea mun kanssa. Joo. Ja sä vastasit ruotsi. Ja, mä vastasin ruotsiksi. Ja. Men jag vet, jag tyckte det var jobbigt. Ja, men när man var till Finland och sådär, jag har en faster som liksom jämt bara, mina flickor liksom såhär, tänk om ni hade växt upp här med oss och sådär. Och nu kan jag tycka bara, gud vad häftigt. Undrar liv hade varit då. Om jag hade växt upp med liksom hela släkten och sådär. Det har man ju inte haft här. Men jag tänker samtidigt så jag tror att jag sårade henne väldigt. Usch, nu blir det ju jobbigt. Hur? Jag ser det. Nej, men jag skäms för det nu liksom, för jag vet inte, jag sa till henne när man sa sådär. Jag bara, nej usch, fy vad hemskt. Jaha. Åh gud vad hemskt sagt. Jag skäms för det nu när man säger det. Det var inte så, men du vet som ungdom. Ja. 16-årsåldern. Liksom, hur kul tyckte man det var då? Ja, nej.